Palvelualojen ammattiliiton mukaan kaikkien Suomessa toimivien pikaruokaketjujen työoloissa on ainakin joitakin ongelmia. Löytyykö pikaruokaloihin enää työntekijöitä? Tätä selvitämme kohta Suomen McDonald'sin toimitusjohtajan kanssa. Katsotaan ensin, millainen on alan kilpailutilanne. Elettiin 80-lukua, kun hampurilaisravintolat löivät Suomessa todella läpi. Ensimmäinen Hesburger perustettiin vuonna 1980 Turkuun. Vuosikymmenen alussa myös Burger King piipahti Suomen kamaralla, mutta poistui vähin äänin muutamaa vuotta myöhemmin. Sen tilalle Tampereelle rantautui toinen amerikkalaisjätti McDonald's vuonna 1984. 4 vuotta myöhemmin Seinäjoella aloitti ensimmäinen Rolls. Välissä on ollut monia muitakin yrittäjiä, mutta nämä 4 hampurilaisketjua ovat pitäneet pintansa kiristyvässä kilpailussa. Suomessa pikaruokabrändejä on enemmänkin, esimerkiksi Subway, Taco Bell ja Fafas, mutta tässä vertailussa keskitymme hampurilaisiin. Suomen pikaruokamarkkinoita hallitsevat McDonald's ja Hesburger. McDonald'silla on Suomessa 65 ravintolaa, Hesburgerilla 280. Hesburgerin ravintoloiden määrä on pysynyt viime vuosina vakaana, McDonald'sin muista poiketen laskenut selvästi. Molemmat työllistävät tuhansia suomalaisia. Viime vuonna McDonald's kiilasi ensimmäistä kertaa Suomen suurimmaksi pikaruokaketjuksi 219 miljoonan euron myynnillään. Ketjulle vuosi oli koronasta huolimatta historian paras, vaikka vielä joitain vuosia sitten se teki tappiota usean vuosikymmenen ajan. Samanaikaisesti Hesburgerin myynti jäi koronavuonna noin 7% edellisvuodesta. Hampurilaisjättejä vastaan ei yritäkään kilpailla huoltoasemilta jalansijansa löytänyt Rolls-ketju. Meillä tietysti Rollsissa niin meidän se tavallaan paikka on maakunnat ja pienet paikkakunnat, risteysasemat liikenteessä niin edespäin. Kun mennään sitten kaupunkeihin ja ytimiin, niin se niin kuin vaan kiristyy. Strategia muuttui edellisen emoyhtiön tehtyä konkurssin 10 vuotta sitten. Nyt Jokes Family Oy pyörittää 100 Rolls-ravintolaa viime vuonna 14 miljoonan euron myynnillä. Tilikausi kerrallaan tulos on ollut nousussa. Vuonna 2013 amerikkalainen Burger King päätti kokeilla siipiään uudelleen Suomessa. Alle 10 vuodessa se on laajentanut vauhdilla ja avannut 61 ravintolaa, joissa työskentelee vajaat 900 ihmistä. Burgeribisneksestä se lohkaisi viime vuonna itselleen 65 miljoonan euron siivun. Kasvulla on ollut hintansa ja tulos jää jälleen miinukselle, tällä kertaa yli 5 miljoonaa. Entuudestaan vaikealle ja kovasti kilpailulle pikaruoka-alalle yrittää nyt kiilata maailmalla tunnettu kanaravintola Kentucky Fried Chicken eli KFC. Perjantaina Suomen ensimmäinen KFC avasi ovensa Helsingin itäkeskuksessa. Pikaruoan myynti on kasvanut vuosi vuodelta. Viime vuonnakin, vaikka oli koronavuosi, pikaruoka oli siellä voittaja, kasvoi 3%. Ja meillä on aidosti erilainen tuote kuin meidän kilpailijoilla. Autokaistat, noutoruoka ja ruokalähettipalvelut pelastivat pikaruokaketjut koronavuoden kurimukselta. Menestyksekkäällä myynnillä on ollut kääntöpuolensa. Alkusyksystä pikaruokapaikat nousivat julkisuuteen, kun Hesburgerin työntekijät alkoivat kertoa työolosuhteidensa epäkohdista, loputtomasta kiireestä, harvoista tauoista ja työvoimapulasta. Varmaan tämä korona-aika on voimakkaasti lisännyt monen yrityksen myyntiä ja resurssit ei ole missään nimessä samaan aikaan kasvaneet. Nyt ammattiliitto on haastatellut noin 500 työntekijää eri pikaruokaravintoloista. Heidän kertominsa epäkohtiin pyritään puuttumaan ensi kevään työehtosopimusneuvotteluissa. Kyllähän täytyy sanoa, että jokaisen alan yrityksen pitäisi nämä laittaa asiat kuntoon ilman mitään ammattiliiton yhteydenottojakaan, koska muuten sitä osaavaa motivoitunutta työvoimaa ei vaan ole mahdollista saada. No, nämä on kyllä ihan kaikista alan toimijoista. Tietenkin nämä suuret näkyy kaikista eniten siinä, että en ala yksilöimään, että mikä nyt on niin sanotusti kyselyjen ykkössijalla ja mikä kakkossijalla, mutta ei puhuta yhdestä eikä kahdesta yritystä, vaan pikaruoka-alasta. Tervetuloa Suomen McDonald'sin toimitusjohtaja Olli Johansson. Kiitos.
Tosiaan epäkohdista on nyt tässä puhuttu ja ammattiliitto niitä on selvitellyt. Oletteko te huomannut jotain muutostarpeita omassa toiminnassanne? No varmasti se on näkynyt nyt, kun on eletty poikkeusaikaa, että myynnin ennustaminen on välillä ollut hankalaa. Et esim. Kesällä myynnin kasvu oli tosi kovaa, niin oli tilanteita, missä välttämättä ei ollut riittävästi henkilökuntaa, mutta niihin me ollaan reagoitu nopeasti ja palkattu paljon lisää henkilökuntaa ravintoloihin. Et tällä hetkellä meillä on kovin henkilökuntamäärä, korkein mitä meillä on ikinä ollut. Et ollaan reagoitu kasvuun kyllä vahvasti. Te olette rekrytoinut siis lisää väkeä? Ollaan palkattu paljon lisää. Ja palkataan edelleen monessa ravintolassa, mutta tilanne on huomattavasti parempi kuin silloin kesällä. Monet ketjut on sanonut, että on ollut rekrytointiongelmia tai ainakin haasteita, että ei tahdota löytää väkeä. Niin miten sä oot nähnyt tämän tilanteen? No varmasti ollut vähän haastavampaa palkata kuin ennen, mutta kyllä me edelleen ollaan onnistuttu. Niin kuin kerroin, niin meillä on korkein henkilökuntamäärä, mitä meillä on ikinä ollut. Ollaan edelleen varmasti onnistuttu hyvin ja mä luulen, että siihen auttaa, että meidän nuoret työntekijät kertoo siitä, että millaista meillä on olla töissä niin tutuille ja sitä kautta on myös tullut paljon uusia työntekijöitä. Sanoitkin, että nuoret työntekijät. Mikä teillä on keski-ikä? Meillä on keski-ikä 22 vuotta. Miksi se on niin matala? Meille tulee paljon nuoria töihin, haluaa joustavuutta joskus keskellä opiskeluja tai muuten siinä elämänvaiheessa ja me pystytään tarjoamaan sitä, että meillä voi tehdä joustavasti töitä ja toivoa työaikoja, että mihin aikaan haluatko tehdä iltoja, viikonloppuja ja sitten on meillä sen lisäksi, niin me saa olla osa isoa tiimiä ravintoloissa ja siellä on, mitä itsekin tiedän, niin todella hyvä henki ravintoloissa. Hakeeko teille iäkkäämpiä ihmisiä vai onko ne lähinnä nuoria? Hakee meille myös iäkkäämpiä. Et se on ihan hyvä, kun kysyt, että ehdottomasti ei ole vaan nuoria, mutta painottunut enemmän nuoriin. Ja on myös iäkkäämpiä työntekijöitä ja paljon todella hyviä työntekijöitä. Mut rekrytoitteko yhtä mielellään nuoria ja iäkkäämpiä? Yhtä mielellään rekrytoidaan molempia. Totta kai se on niin kuin rikkaus, että on molempia. Te varmaan selvitätte säännöllisesti tai kysytte, että mitä teidän henkilöstölle kuuluu. Ainakin uskoisin näin, että teette kyselyitä. Ehdottomasti. Mitkä siellä on? Mitkä on hyvin, mitkä huonommin? Yleisesti, jos palaa tuon työilmapiiriin, niin siellä 90% kertoo, että kokee työilmapiirin hyväksi. Esimiestyö, se on myös 90%, ketkä kokee esimiestyön meillä hyväksi ja kunnioittavaksi. Joustavuus on asioita, mitä arvostetaan paljon ja tosiaan se henkisiä tiimissä. Se viihdytään usein nuorten kanssa, mutta itse asiassa monet vanhemmat työntekijät on myös kommentoinut, että tykkää olla nuoressa ilmapiirissä töissä. Näin. Mitkä on huonommin? No varmasti siellä on yksi asia, mitä puhuttiin, niin pikaruoka-alalla tai yleisesti ravintola-alalla, niin päivässä myynti on piikkejä myynnissä, niin siellä on hetkiä, kun on kiire töissä. Siihen me koetaan reagoida myynnin ennustamisella ja suunnittelulla, että meillä on oikein määrä lounasaikaan, ilta-aikaan, mutta varmasti se välillä sieltä tulee, että jossain päiväosissa voi olla kiire töissä. Miten sä kuvailisit tätä alan kilpailutilannetta? Insertissä saatiin siitä osviittaa, mutta mikä on sun näkemyksessä? Miten tiivistäisit? Varmasti kilpailu on kasvanut, niin kuin tuossa insertissä tuli esille, että on tullut uusia toimijoita. Varmasti ihmiset syö enemmän ulkona, että on myös mahdollisuuksia. Ja meidän näkökulmasta niin tärkeää, että me ollaan panostettu meidän omiin vahvuuksiin, asioinnin helppouteen, autokaistaan, kotiinkuljetukseen, kehitetty asiakaskokemusta, ravintoloissa tuotu pöytiin tarjoilua ja ruoan laatuun, siihen, että meillä on hyvä ruoan laatu ja hyvä vastine rahalle, niin me ollaan keskitytty totta kai paljon omaan tekemiseen ja siinä, että me onnistutaan meidän vahvuuksilla. Millä tavalla teillä näkyy tietyt ruokatrendit, esimerkiksi halu syödä terveellisemmin, halu syödä vähemmän lihaa, näin poispäin? Varmasti ne näkyy. Ja me tuotiin esim. Suomessa 3 vuotta sitten suunnilleen McVegan hampurilainen ensimmäisenä McDonald's-maana maailmassa. Kehitettiin se Suomessa ja tuotiin myytiin. Niin kyllähän se näkyy, että kasvistuotteita kysytään enemmän. Ja on kasvanut jo olennaisemmaksi osaksi, mutta toki edelleen pienempi kuin liha tai kana, mutta kovassa kasvussa. Mitä sä ajattelet siitä, niin kuin Inseltissä todettiin, että teillä oli ennätyksellinen toi viime vuosi, niin mikä siihen on suurin syy? No, viime vuodesta, jos kommentoin, niin oikeastaan se oli todella mielenkiintoinen vuosi. Silloin keväällä täyspoikkeustilanne, myynnit lähti laskuun, uskottiin meidän vahvuuksiin ja siihen, että yhdessä meidän henkilökunnan, meidän paikallisten yrittäjien kanssa me tullaan onnistumaan ja meillä oli onneksi
takeaway-business, takeaway-palvelu olemassa. Meillä oli autokaistat, me ollaan panostettu niihin ja kotiinkuljetus. Niin me oltiin onnekkaasti myös hyvässä lähtöasemassa tähän. Kiitos haastattelusta. Kiitos.